No niin, äijät, oltais vähän hifistellä. Mä niinku teen kyllä paljon duunia sen eteen, että mulla on niinku sellaiset vehkeet, että missä on hyvä olla ja mitkä tuntuu sellaiselta, että mä pystyn sit niinku peli vähän niinku rakentuu noita. Mulla niinku noitten luistinten päällä voi näin sanoa. Välilläkin voit kysyä tosta huoltajalla, että kyllä se vähän semmoisen neuroottisen puolelle välillä menee, mutta kyllä se niinku, kyllä mä näen sen, että kyllä mä teen sen duunin ihan mielellä, että koska mä tiedän se, että siitä on niinku selkeä apu silloin, kun mä oon löytänyt vaikka hyvä teräpari alle, sellaisen, mikä niinku palvelee mun luistelua, niin se on vähän niin kuin, että sä saat sellaista ilmasta kehitystä siinä, että sun ei tarvitse niinku tehdä mitään reeniä, että sä saat sen peli jo niinku heti seuraavalle levelille. Et kyllä niinku, kyllä varmasti joku voi katsoa, että mitä toi hullu duunaa, mutta toisaalta mulle se nyt on ihan sama. Et niinku, varsinkin kun on hapuilla, niin se menee tällaiseksi, tää persi menee tänne taakse, sit se menee tänne kantapäälle. Et saisi niinku tota lantio jotenkin tänne eteen, mutta se olisi just kun saisi nämä polvet vähän niinku. Se pitäisi olla ja just niin. Sehän se on se, että kun hapo on tavallaan, niin se joko nousee jalat suoraan. Joo. Tai sitten se, että menee sä lähdet työntää sen tuonne. Ja se on niinku niin. Periaatteessa silloin niinku korestaa enemmän, niin kuin, että saada se, että pysymään. Mä huomaan ainakin itsellään, että kyllä se vaikuttaa ihan kaikkeen niin kuin laukumiseen ja kiekkokäsittelyyn, että jos sulla on huono balanssi siinä sun terän päällä ja se niin kuin, sä oot koko ajan vähän silleen, niin kuin, että kaaduks mä vai mitä, missä mä niin kuin, se ei tunnu silleen, niin kuin, sulla ei ole hallussa se sun kroppas, niin se vaikuttaa myös sit, se ei välttämättä vaikuta siihen niin kuin nopeuteen niin paljon, mutta se vaikuttaa sit siihen kaikkeen kiekkokäsittelyyn reagoimiseen ja muun pelaamiseen. Kyllä, ja luistin on iso osa ja se, että just se luistelu, mä oon sitä mieltä, että nykyään ei voi olla huippupelaaja, jos ei ole vähintään keskinkertaista tasoa luistelussa. Että huonolla luistelulla niin loistava peliäly ja taitokaan ei riitä viemään huipulle asti. Joo, kyllä se siihen on mennyt. Mun tuntuu aina, että se jää vähän kantapäällä. Miten sä kelaat sitä, viet sä sitä päkielle sitä painoa? Niin kuin, vai haet sä tuntumaan vaan siihen terään? Periaatteessa päästään niin kuin... Itsellä mä yritän niin kuin saada... No. Just päästä vähän niin kuin eteen muut. Ja polveen saada eteen. Niin, no, mutta musta et joo. Koska joo. Se, että jos se jää päälle pystyyn ja näin, se niin se on helpolla, se on tommonen rouhe. Joo. Se on kanta. Mut se, että jos sä teet sen niin kuin... Ja just teet, että onko se sitten... Ulkojalka no, leveelle. Hitos muutin näköinen. Yleinen hyvä sulava luistelutekniikka, se olisi hyvä oppia nuorella iällä ja sitä kehittää ja ylläpitää. Se, että jos oppii väärän tavan ja se pois oppiminen ja uuden oppiminen siihen päälle, niin se vie aikaa. Kyllä, bravo. Jopa vähän niin kuin fiksulta kuulosti. Joo. Hifisteli ja terähullu, mitä kaikkea Juha Jääskä itsestään käyttikään nimitykseen. Sami, minkälainen oppilas hän oli tuossa Nordiksen jäällä? Mun mielestä ei voi sanoa, että pelkästään oppilaista. Hän on aika paljon paneutunut asiaan, mutta se, että mikä siinä paistaa läpi, niin on intohimo kehittää itteensä, oppii uusia asioita. Ja niin kuin hän moneen otteeseen sen toi esille, että hän aina ottaa mahdollisuuden keskustella eri ihmisten kanssa luistelusta, luistimista, miten hän voi mahdollisesti vielä jotain uutta löytää ja viedä itseään eteenpäin. Ja ymmärtänyt sen, että hänen peli perustuu paljon luisteluun sitä kautta, että hän haluaa sitä kehittää, antaa parhaan mahdollisuuden onnistua luistelu sitä kautta viedä sitä omaa uraa eteenpäin. No te puhuitte tuossa jonkun verran teristä ja kun televisiokuvaa katsoo, niin aika pieni osa sitä peliä, mutta mikä ero siinä on semmoisella pelaajalla, joka on panostanut vaikka siihen terään luistimeen versus pelaaja, joka ei ole välttämättä keskittynyt siihen niin paljon? Mikä se etu on? No kyllä siinä niin kuin tuossakin tuli ilmi, että esimerkiksi tasapaino. Se, että löytää oikeanlainen profiili omaan luisteluasentoon, luistelutyyliin sopiva. Niitä profiileja on niin erilaisia, että millaisella säteellä se tavallaan se terä on, minkä verran sitä terää on jäässä. Ootko sä vahva suoraluistelija, ootko sä pelaaja, joka kääntyy nopeasti, tiiviisti kulmissa. Mihin sä tarvit, ootko hyökkääjä, puolustaja.
roolien kautta erilaisia niin kuin vaihtoehtoja on mahdollisuus, mutta se, että uskaltaa kesän aikana, kun ei ole kausi menossa, koittaa erilaisia vaihtoehtoja niin kuin profiilin suhteen, sitten sen urasyvyyden suhteen, koska se vaikuttaa, että miten raskas se on, miten kevyt se on, miten paljon se puree käännöksissä, jarruissa, mitä syvemmällä uralla, niin sitä raskaampi, mutta sitä tehokkaampi se on. Et siellä on niin paljon varianttia ja jopa niin kuin terän laaduissa, että erilaista metallia, että ennen oli perusmetalli, nyt kun siihen on tullut vähän parempaa metallilaatua, tämmöistä mustaa terää, niin se on vähän kitkaisempaa, sitä kautta parempi liuku, kevyempi luistella, on pinnotettua terää, on tuplat uraa. Ja siellä on tullut niin kuin todella paljon teknologian myötä niin viimeisen 5 vuoteen niin kuin luistimiin ja teriin lisiä, ja mä uskon, että toi kehitys vaan jatkuu enemmän ja enemmän, se vie pidemmälle ja pidemmälle ton, että kuka haluaa hyppää tohon mukaan, heittäytyy koittaa ja hakee sieltä, niin sieltä löytyy pieniä lisiä omaan peliin. No hei, sen lisäksi, että luistin terät, ne on kehittynyt, myös luistelusta puhutaan todella paljon ja siihen panostetaan. Minkälaisessa roolissa, Sim, sä näet luistelun tulevaisuudessa? No onhan se ihan avainasemassa tulevaisuudessa. Se on jo tällä hetkellä, että ei tuolla liigassakaan ole yhtään niin kuin huonoa luistelijaa. Että se niin kuin pitää olla hyvä luistelija, että pärjää tuolla. Sami, sä sanoit tuossa, puhuit suorasta luistelusta, käännöksistä. Mitkä ne on ne asiat, missä luistelussa pitää olla hyvä, jotta on kokonaisvaltaisesti hyvä luistelija? No, mun mielestä niin kuin vähän kaikessa se, että jos sä oot vahva suoraluistelija, mutta sulla on käännökset ja liikkeelle lähdöt on haasteita, niin sitä kautta niin sä et pääse sille niin kuin huipputasolle. Ja taas jos ei ole riittävän vahvaa suoraluisteluakaan, se asettaa tietyt haasteet, kun pelin niin kuin nopeus koko ajan niin kuin lisääntyy. Mutta meidän on hyvä muistaa, kun me puhutaan niin paljon niin kuin välineistä, luistimista, teristä, että päivän päätteeksi että taustalle pitää olla hyvä tekniikka, taito, hyvä fysiikka, että voidaan käyttää niitä välineitä parhaimmalla mahdollisella tavalla. Jos mä menen ostamaan laskettelusukset, mä en osaa tekniikkaa, niin ei väliä, millainen väline mulla on, kun siellä ei sitä taitoa ja osaamista taustalla. No Sim, jos muistellaan sun omaa uraa, kuinka paljon sä tutkit ja panostit luisteluun? No itse asiassa aika paljon, ja mä lähdin niin kuin vähän takamatkalta. Mulla ei ollut niin kuin malleja siihen, miten on oikea ja hyvä luistelu, kun oli vaan ulkoa ja pelannut ja sitten vaan suoraan jengiin. Niin mä ihan ekoina liigavuosina jo palkkasin niin kuin henkilökohtaisen taitoluisteluvalmentajan, jolloin sitten opeteltiin ihan terän käyttöä ja kääntymisiä ja niin kuin luistelua. Ja siellä oli myös samassa treeniryhmässä silloin, olikohan hän silloin 17-16-vuotias, Saku Mäenalainen, joka on niin kuin ihan todella hyvä kansainvälisen tason hyvä luistelija. Ja hänen näytteitä voi seurata nyt olympialaisissa. Joo, ja hän otti oppia, mutta minä en. Mutta seuraavaksi siirrytään tuonne selostamon puolelle, nimittäin sielläkin todistetusti löytyy yksi herrasmies, joka on aika pitkään urastaan viettänyt luistinten päällä. Jantta, eikö siis Arska. Minkälainen luistelija sä olit? Oliko sä terähifistelijä? No pitää sanoa, että olisi ehkä enemmän pitänyt olla terähifistelijä. Mä aika vähän käytin kyllä aikaa siihen. Mä oon aika kärsimätön kaveri, niin mä en hirveästi viittinyt aikaa tuhlata siihen, mutta mä olin aika lailla semmonen, Sami puhui tuossa suoraluistelus, mä aika lailla olin siinä niin kuin vahva, eli suoraluistelu oli mun se vahvuus. Ehkä enemmän olisi pitänyt aikaisemmin kiinnittää huomioon taas siihen terän käyttöön, käännöksiin, takaperin luisteluun, mikä tietenkin puolustella on erittäin tärkeää, ja sitä kautta sen sijoittumiseen, että mun ei tarvinnut oikeastaan sanotaan junnuista sinne ihan liigan kynnykselle, niin mun ei tarvinnut oikeastaan ikinä opetella hirveästi sijoittua jääkiekossa, koska mä käännyn ympäri ja mä pystyn joskus ottaa jopa jonkun kiinninkin joku hyökkäjä, joka vähän karkas multa. Silloinhan puolustaja pelannut aika huonosti aina sinut takapäin karvaan, se on yleensä aika virhe, mutta mä sain yleensä aika usein niitä hyökkäjiä kiinni, mutta se kiinnittäisi huomioon siihen, tuossa mitä puhuttiin tuolla studiossakin, että kokonaisvaltaiseen luisteluun, käännöksiin, takaperin luisteluun, kun kaikkea oikeastaan jokainen tarvitsee tuossa pelissä. Miten sä näet sen luistelun merkityksen, kun sä vertaat vähän pelipaikkoja, puolustajaa, mikä oli sun oma leipälaji versus hyökkääjät? Mikä se luistelun merkitys tavallaan, miten se korostuu noilla pelipaikoilla? No totta kai varmasti takaperin luistelu on se ykkösasia, että niin kuin sanoin, niin pakki kun joutuu etuperin luistelemaan hyökkään perässä, yleensä pelannut, sijoittunut huonosti, että vähemmän hyökkäät tuu takaperin luisteluun. Mutta siihen kyllä mun mielestä kokonaisvaltainen, että kumminkin tämä on muuttunut tämä kiekkoilu myös niin kuin vähän välillä pelipaikattomaksi. Sun pitää kaikkea kumminkin hallita ja mä oon nähty semmoisia siirtoja, että joku siirtyy, niin kuin Samikin siirtyy NHL:ssä playoffeissa hyökkäästä puolustajaksi, niin kaikkia rooleja pitää välillä pystyä vetämään. Sä oot silloin tärkeä joukkueelle, niin kyllä siihen kokonaisvaltaiseen luisteluun, takaperin, etuperin, kaikkeen pitää kiinnittää huomioon.
Erittäin hyvää puhetta. Mä muistan, kun sain uudet maalivahdin luistimet ja eräs liigajoukkueen huoltaja kysyi, että minkälaista terää me laitetaan. Mä sanoin, että pistä terävä.